ettei voi nyt jatkaa. Ei työnjohto, miten me laitetaan? Hetki. Mitä? Mitä sanoit? Kolmas ja hanskoja. Kolmas ja hanskoja. No ei nyt ole hanskoja. No, on hanskoja. Onko kotona? Kotona löytyy hanskoja. Varovasti toi luota, missä toi kurkkutaimi on. Näin olisi voinut talvella tehdä sellaisen operaation näille, että sillä villa näin, niin. Näin. Noin jatketaan. Mikä laittaa sinne vaikka sinne sisälle sinne, kun siellä on tilaa? Joo, toinenkin täällä lapio tämmönen, mikä asettiin sieltä Litlistä silloin, kun tuossa kokeillaan. Siinä on kaiken maailman kokoinen, minä en tiedä. Tässä näitä on. Hei. No, meillä on vielä kolmaskin siellä vihreä. Muuten ihan, mutta olet edessä. Tai sinä et tullut iskoa kuvaan. Ei, siinä on edessä. Jääkö kaukko tuolle kasvulle? Jääkö aukko tuolle kasvulle? Jääkö tätä me joudumme tekemään? Ei mene hankkeen huonoa kuntoa. Eikö täällähän on pitkä? Mutta siis tämähän on tää perunaruukku tää. Eli mikä tähän tulee puolesta? Näin niin kuin reijalla tein. Mutta pitää toivottaa tuosta mittaan, niin se reijalla. No saa sitä nyt sovittaa sinne. Tässä on ollut valmiita. Se ei ole. Annetaan laittaa yli tänään. Näytä sinne. Joo. Tämä tulee sitten. Tämä tulee sitten. Tästä menee ylös, liukuu tuosta alas. Niin. Nyt pitää hakea narutot tuolla. Pitkässä laitat solmiin, kun sitten... Tiedätkö se? Niin no. Toi, niin kun menee tästä. Ai letku. Mittääks tää letku? Mittääks nyt ei. Tämä on mukaan. Pitää lyhyempi tänä. No, mutta sä lähdet tuon muodon. Pitää lyhyempiäkin tänä. Tämä lyhyempi menee tälle kalaatille. Tämä menee tänne. Tämä menee tänne täältä. Mut hei, pitää sit oikeesti katsoa. Tämä menee täältä koska. Matias. Että ne voi myöskin saada liikaa vettä. Tänne menee täältä koska. Tässä on puu. Kyllä tää reikäkoppuja on ulkopuolella. Mulla on ylös. Mulla on ulkopuolella. Mulla on ulkopuolella.
Jos tässä alkoit muuta tuohon. No. Mutta eikö se nyt pidä esiin laittaa tämä taimisen? Tämä pitää leikata tuo ruukkukin. Hei. Tämä on ruukku. Mikä kasvi toi on? Mikä tämä? Niin. Minikulkkuja. Pitäisi tulla. Tässä se vahvimmin sitten, kun on hommattu. Ei, ei, ei. Ja nostan hei, kukas kirjoittaa tämän ruukun? Mitä olet tullut tätä alaa? Montako näitä on näitä kasvoja? Mittareita? Montako näitä on? Kaksi. Muistaakseni toki kolme. Menee sillä. Mistä se kolmas on? No kun näitä on kaksi. Eikö se ole kolmatta? Ei ollut. Ja. Mulla ei ollut kolme. No mikä se tää sitten on? Onhan siellä. No niin, täällä on nyt tämä. Keppikin lähti jo irti ja kaikki. Mitä sun reikässä? Vittu hyvä. Oletko minä pykälä olet? Hei tyyppi. Nyt tuossa taas. Siinhän on alku jo. Ihan on jo minikurkkuja. Ja? Onko? No niin se pitikin olla. Tämä valitsin. Mä laitoin niitä semmonen, joka tekee hedelmää, joka on taimivaiheessa tehty. Joo, reikä. Kuulittaisi. Ja pitikin lähettää mulle semmonen ohjeistusten mukaan, että siitä tulee hedelmää. Mm-hmm. Hä? Joo. Kuulta tänne. No. Haloo. Et sä käsi vaan kolonista? Kuhan olis tosi sen mittas. Noin. Kohta kun lähtee kaivamaan tuota. Ei se tarvi kauhean syvä, kun sit laitetaan vähän vielä muuta, ettei se mikään pohjatu vastaan sen. Tää on tällä paikalla kala. Hei, kuulit sä? Häh? Tuo laittamaan. Muista. Siellä pitää olla muuta siellä pohjalla. Vähän jää. Vähän jää. Joo, aivan. Mä vaikka sillä väliin täytän. Sillä väliin täytän.
Nyt meillä on niinku minikurkkia, sitten on rukolaa ja sitten on salatille. Se on aika iso täällä. Punaista ja vihreä. Tämmöstä. No, tää on paljon. Täällä yhdessä menee täällä salatille. Ja rukolla ei sitten täällä menee. Mä laskin näitä molemmat kolme. Että kuusi tulee sitä yhdessä, niin kolme ja kolme. Sitten kuusi. Sitten se kertaa kappalaa. Sä laittat hälytys huomiselle, että kello... Että kello kuu... Että herää näin, että kello kuutta. Ihan ennen kuutta herää, että on kuuden sarjassa. Kaksi minuuttia ennen, tai kaksi minuuttia tulee tähän, että kello kuuden tulee. Varokaa, että rikki tähän on poikki täällä. Nä. No poikki. No ei se varmaan. Se varmaan voi liimata. Sitten varmaan voi enää liimata. Tuosta se on irti. Poikki. Se kasvaa uusia varmaan. Näistä tässä on ehjä lehti ja tässä on ehjä lehti. Tässä on ehjä lehti ja tässä on ehjä lehti. Tuossa. Tuossa ei, yksi ehjä lehti. Yksi, kaksi, kolme. Lasketaan monta ehjää tässä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, 5, 6, 7, 8, 9, 10. On täällä aika monta neljää lehtiä tietysti. Minkä verran käyttäisiin? On tätä 9 tai 10 euroa. Joo, mä en nyt kauan tässä ei enää ole. Yhteen tulee suurin piirtein 3. Yhteen tämmöiseen terppuun tulee noin suurin 3. Ei, mikä tuohon tuli? Tuolla on 30 yhdessä. 27. Mitä tähän tulee? Tähän tulee se rukola. Tähän toisella puolella tulee salaa. Voiko siihen laittaa mukaan tuon rukkeen? Kyllä, voitaan laittaa. Muista sitä, että palata se rukolaa. No, muista katsoa täältä. Muista katsoa täältä, että nyt on tuo istutuspaketta. No se voi pakko periaatteessa laittaa. Mä vaan laitan mullan tänne. No, noin 7 cm pituisena nämä lehdet kannattaa. Siellä on pieni tässä. Noin 7 cm pituisena kuin korja lehdet. Joo, ei mitään. Tuossa on eli 15 cm tuo lehdet. Niin lasken 15 cm sen mukaan lehdet.
No, pistän sinne, mä vielä katsoin. Mistä katsoin teille? 15. Eli mä oon kato laskenut tällä ei kato aiti. Tällä, että tästä tähän 15 metriä ja tästä tähän 15 metriä. Tämmöisiä terttöjä, missä on pohjaa. Anna, tuleeko salatti tulee tuohon? Hei, nyt tehdään, mä lähden. Ja nyt teitä vähän asettaa uudelleen, kun mä laitan. Noin. Mikä? Mikä iso? Siellä portaakon alana, jos... Katsotaan oikein, niin ne hyönteet. Toi pitää laittaa toiselle. Lisää muuta. Mä tekin muualle tuolla. Niin, jos tässä me halutaan kukille kivillä nostaa vielä etukin. Eli tosta drugola. Oliko sun sakset vielä täällä? Kyllä. No, millä sä aatit? Pois kehittyvät kukanvarret rukolasta. Tuossa on toi juttu, mä en näe tota... Mikä tuossa on toi senttimetrin se pyysi? Mä tulee just siis kanisterikaa perukki. Katos, mikähän tuossa lukee toi senttimetrin se pyysi? Silloin toi... Tämä on nyt vastelun lattia. Ei mä saa selvää.
mä lasken, että 3,5 tällaista, niin sit se on täällä. 3,5. Eiks 10 litraa, 3,3. Eiks 3 kertaa tää on 30. Niin. Eikö? Joo. Niin. Eikö? 4 tällaista on 40. Ja se puoli. Joo, no sit ei varmaan ihan piripittää voi laittaa. Ei, mutta siis mä otan 45 litraa, sillä mä lasken. Joo. Hei, sitten menee hyppiseksi. Ei ihan 43. Sitten se oli kiinnitetty hyönteisiä sisään. Matias, tulee hyönteisiä sisään. Ai se on siinä luomassa. Okei. Mä en tiedä todella. Kuvaako tuo kamera jotain? Kuvaako tuo kamera jotain? Kuvaa. Mulla on tauta. Ei kun niin se varmistut, että sit aivan niin, että kuvaa uudestaan, aivan hyvä, kyllä se on täällä, niin tarkistin, että se on. Niin, tuosta pyydä hommalta kotia vain. Kotia vain, mitä tässä on kotia vain? Pyydä mamma, tai sinun äidin kotia vain. Onko sinulla se kotia vain?
järkeen. Niin, sit se vaan siltä, että sä saat tuet niinku heinäkuun alussa. En usko, että sä vielä. Tästä näille säkeille se muuta mahtui tuohon. No nyt se on niin säkis voinut olla. Nyt ei ollut. Se oli tossa. Niin ei keksin ne laitteet, että mahtuu tuonne säkeille. Minne ei mahtunut? Joku ne laatikko. No miksi ton laatikon laitettu? Jos se laittaa vaikka sinne. Mitä? Etupiessä on semmoinen, jos sinne haluaa laittaa sun kukka siellä. No en mä sinne mitään vielä multia laita, kun mä en tiedä. Onko mulla yhtään mitään milloinkaan? Tiedän, että on niille pahvi tuohon päälle vaan. Oletko siellä näissä roskiksissa? Laitko siellä toinen. Sillä ei mitään tietoa tarvitsee haluttaisiin. No mihin nää siemenpussit laitat? No tuolla pöydällä. Katso, niitä pöydällä. Ei sitä varmaan roski laittaa siinä. Näin, mikä vielä sanoi. Roski. No ihan sinne päin. Roski, voisi periaan istuttaa jotain tuohon. Tuossa on tavallaan, siinä on kasteluotekniikkaa, mitä ei tarvitse. Mitä ottaa muuta? Aika pitkiä videoita padeksia tulee. Niin, se päättyy. Ei kyllä siis, kun siihen... Tämä on niin piperää santaalle tätä tällaista. Tätä te. Ei, kun toi sitä santaalle Thank you.
Mä ajattelin, että ne neljä puolta, puolesta puolet laittaa. Se on se 3 päivää. Ja puolesta puolet laittaa. Mä olen puolesta puolet, eikä puolesta puolet. Tohon ne laitat tohon asti. Joo. Ja 4 kokonaista ja puolesta puolet. Mm-hmm. Se kestää suurkuutta, että 3 päivää.
Ja huomenna sitten tämä on seuraava pätkä. Huomenna näytän seuraava pätkä. Mä laitan noin.
tältä erää oli tässä, niin nähdään taas. Tältä erää tässä. Nyt
Pantti. Nyt on kytketty jatketaan sitten kun tehän kirjoitti suoraan. Näettekö sinä nyt sitten rikotella? No, tein sinä. Ootte rikotella? Rikotelko minä? Tää? Sillä ei varmasti, ettei se menisi sinne vakoja. Eikö kaikki, kaikkiko? Näytäis paljon niitä. Miksi nyt jättää vähemmän? Miksi? Mihin sä säästät niitä? Anna mennä. Ihan tää sitten tuo sinne luokka. Niin, no mitä luokka mä nyt teinko vakekin lähe? Mä rupeen kärmään. Tätä on tästä ihan vakeksi. Sinne lakkaasta. Tässä on jäädä vielä sitten etupihassa kukkoja. Talon meillä on hyppysiä. Onks tuo virakas? No niin, mä tiesin siinä. Onks toi tämä kurkkuhomma nyt niinku toi? Kurkkuhomma? Tämä. Tuo on. Onko on taas joku VLAN-laite vai Bluetooth vai? Onko tässä jotain uutta VLAN-yhteyttä? On siinä 2G. 2G? On. Onko se SIM-kortti? Paljonko se maksaa? Onko siinä SIM-kortti? Ei joo. Miten siinä se voi olla 2G? Ei ole ihan puhelin.
puhelimessa sovelluksen avulla. Miten, miten ne yhdistyy tuohon? Puhelimen sovelluksesta. Bluetoothilla on puhelimessa kiinni. Bluetoothilla? Ja sitten se... Iskotoit on siellä. Piip. Niitä puolella sitten se tarvitaan. Matias ehkä tarvii niitä siemenpusseja. Mä en tiedä, laittaako kosteusmittareita tuonne. Nyt siellä on jotain, kato sinne ruukun ulkopuolelle laatikolliselle. Mä tiedän, siellä on multa. Mä äsken just sanoin, että mä en rupea harjaamaan mitään, kun mun särkiä vit jolta. Mistä tää oli tätä? Niin mä tiedän, saa katsoa näin. Ja tää jonnekin tää oli ennen letkuja. No. Nyt se söi hyppimistä. Ei, ei mitään sininen laatikko pitää tulla. Se on automaattinen. Vieläkö tämä kuva? Vieläkö tämä? Kyllä se kuva on vielä, kun me tuota noin tehtiin. Tämä on siis koko mittaan. Nyt tässä on tämä tomaatti, ei tomaatti, mutta tämä kurkku, niin laitetaan vielä tähän tota noin. Mika? Kato, se terävittää täällä. Missä se on se punainen? Laitetaan se vielä toi salatille edes. Laitetaan juuri sinne lomaan. Laitetaan se rukola siemeniä tuonne. Siellä on rukola? Varmaan sisälle enää viettää kanisteria. Siinä se on urtsille, anna mulle takaisin. Ei, mutta sillä mä täytän seuraavan kerran. Niin, katso, sä voit jättää sen tuonne tuolin alle. Voit jättää tuolin alle parkkiin tai jotain sellaista. Kun mä täytän sit sillä. Joo, ei sitä kannata. Mut kato, mihin sä sijoitat nuo ruukut. Mä en tiennyt, mihin ne muut. Niin. Tässä pitää varmaan näitä kuivia nyt pissit pois. Ja tätä ei kannata jättää säteisetot savua. Ketä? Sä voit ottaa sen, mihin sä haluat. Onko tyhjentää pettä? Et tässä tota. Etken, mä voin tästä nyt katsota. Kaksi ja neljä teistä. Kaksi ja neljä. Se on tosta se naru tosta. Tosta noin. Joo. Mitä ei tee? Mitä tee? Isi, mikä tämä on? Mä sanoin, että se on se naru tästä näin. Mä yritin kerro solmista se katkes murta solmista. Niin, nyt on jo viskaatunut. Solmista. Joo. Puoliaurinkoinen tai puoliaurinkoinen tai sitten eli tämmöinen sää kuin täysin aurinkoinen tai puoliaurinkoinen. Sitten suurella voi sanoa vähän tuonne. Tuolla on jossain, koska on sitä sekin. Tuollahan on markkinarakolla, hän kutsutaan. Niin, jos haluat siirrellä. Kyllä kamera kuvaa. Niin, no, se pitää jättää sitten. Mutta tota, nyt meikäläinen vielä laittaa salatille. No, laitettiin jo sinne. Selitä sille. Mä laitoin siemenet tänne. Salaatin siemenet on tässä. Ajoin. Laitetteko sen ohjaan? Joo. No, joo, sitä sinä olet mukana. Mä yritin sen lukea. Mahtuu kasvua.
vaikeita kyllä. No siinä on 10 senttimetriä se vissi riviväli, niin siinä on niinkun... Joo. Tänkin paljon mukaan. No, tänne asti no, ne tulee melkein. Että... Joo, kyllä. Ei ne on sitten, on laitettu. Ei niin, ja sitten sinä on pussissa. Ota tätä. Matias. Katsopas tuo Rukolan pussi. Joo. Rukolan vielä. Siinä lukee, että leikkaat pois kehittyvät kukkavarret. Joo, kyllä. Mä oon kasvattu. Onko tuolla jotain tuossa ruumassa? Missä mitä? Katsotaan. Se on ihan täynnä se tassi, se kukaan. Toi kukkasen vesilautanen. No, nythän sä etsis siitä muovia, minkä sä leikasit. Toi muovi, minkä leikasit. Yeah. Muovi, pussi, muovin leikasit. Muovi, mikä? Thank you.
Ne on siinä nyt asennettuna. Nyt sitten laitetaan tota on vielä niin laittaa vielä tähän tota että joo, niin mä laitan vielä tota noin. Laitetaan vielä tota noin. Anteeksi, mä iPadin sitten. Laitetaan tästä. Lataa vielä. Katsotaan, missä me lataa. Missä me on, katsotaan. Tuolla. Täältä. Laitetaan. No, se on. Kastellaan vielä rukolla, katsotaan, että näette. Mä näytän. Katsotaan rukalla.
laitetaan. Mä näytän sulle, missä se rukala on. Tässä on se. Täältä on kattoa täältä kuuskelista, että rukala, kastelu. Muista kastaa vielä myös säännöllistä. Tuossa lukee ihan tuossa, kun katsoin kattaa, että tuossa. Katsotaan rukalaan kohta, mikä se rukalaan kohta. Mä katoin ne pystyy, että mä laitan tänne kirjat nyt ylös. Rukala kohta. Rukala. Ei läännettele kaikki sitten, mutta mä sanoisin noin, niin katsotaan. Mä tänne olla, että tai tähän tulta. Palautti. 20 tuolla. Tässä on. Joo, kyllä. Purkku. Kaste. Joo. Tasaisin koskaan. Elikkä joku joo. Elikkä tapaisu. Joo. Sekin on sitten se. Hidin.
Palataan.